mennyt hyvin. Ja täppyy. Ai kun kello on kyllä, kato. Laittahan pois. Henkka Tullonen ollaan kalalla mukaan. Vähän solmulla se siivasi. Pikkusen menee sekaisin. Näen. Mitä vittua? Aukas tähän puolella. Aukas ennen ihan sitä. Ei pohja jäpi kiikka. Ei siellä on toi siellä luvataan. Annanpa minä kellon sitä mukavasti pois. No niin. Kato, kompikin niin tuosta vähän sormia peli. Ui vittu meni lähelle. No niin. No niin, oota. Sanoko. Sanooko mitään? Nyt tulee se heen. Enkä anna. Minun solmus. Taas mennään vähän selvi tässä. Varon nuotin. No niin. Kello. No anna vähän löysiä. Vähän. Mä pidän kato ite tänne. Vesivalluisi. Nyt. Otas vähän. Vittulla on punnella siimat saatu. No niin. Ja vittulla on rumaa töyhtöt päässä. Katoppa tätä. Oistahan vi. Paljon siistimpi töyhtö. Koveet tänne. No niin. Kun mulla on hieno... Syöpi saatana. Vasta nyky, nyt lähti kampi! Koita nyt kelata, herran jumala. Älytön mongotti. No ei se kyllä ennen oo tommoista roikkua tähän välillä jättänyt saa. Tässä on taas seka. Vittuilla on No niin. solmussa nämä. No niin. Oho. Nyt pinkkelä mennään. Elää vittu siihen satana nuotion pätkään. Nyt lähti, nyt selvisi. Nytkö se löytyy? Varakkaa kaikki. Tää on kiinni. Väsytellään! Iso! Jarrua löysämällä ja sitä karkki. Ei kun vettää! Nyt Eikö tuleeko Henkka? älynyt koko toiminen vaan? Onko toi jo Henkka? No ei. Hei, nyt lenttää oikeesti jos nykäisee. Ove, mitä teet? Mitä teet? Mä naapurin katolle totta kai. Mitä muuta? Ei vittu. Joko on hyvä? Joko minttaa? Ei, sä oot kelannut taas liian pitkälle. Ota, mä pakon Ei helvetti. paremmin. Katoa ite nyt kiinni. Katoa.